Niin, sitä toki voisi luulla, mutta ei, ihmisiä ne on, ne salaisetkin. Kaikki myyminen on luottamustyössä. Saadaan teiltä lisää hommia vain, jos te teette kauppaa. Vähän niin kuin pimpin. Pimpin, no, nyt saa olla puhumaan hekaa, mutta se on se idea nimenomaan. Sanoma palvelee paikallisia mainostajia. Emme etsi pikavoittoja, vaan haluamme auttaa sinua menestymään. Olipa kerran satumaisen edullisia leluja, kuten kauppaleikkiset